Hyvin päivää! Olen Eero Rang Viron merimuseosta ja merimuseo yleensä tiedetään, että se Paksu Margareetta tykkitorni, mutta ei. Merimuseo on sekä se Paksu Margareetta tykkitorni että lentosadama. Lentosadamassa meillä on muutama uutuus. Ensiksi ääniopas. Sen saa tästä messutarjouksena äänioppansa tällä lomakella ilmaiseksi. Noin 50 minuutin kiertokävely kuulokkeiden kanssa ja oppaksi on Tommi Korpela. Jos ette ehtineet Kotkan merikeskus Vellamoon Sex and the Sea-näyttelyyn maaliskuun 8. se avataan lentosadamassa. Näyttelyn on koonnut Saskia Poteke ja se kertoo merimiehen intohimosta ja kaivauksesta. Jos teillä on vene, meillä on myös venesadama. Meidän vahva puoli on syvyys, kun muissa satamissa se on noin 6 metriä, lentosadamassa 9. Ja Paksu Margareetta tykkitorni, joka semmoisena avattiin vuonna 1981 ja meni vuosi sitten remonttiin. Paksusta Margareetasta säilyvät ainoastaan ne keskiaikaiset muurit. Koko sisältö uusiutuu ja kun aiempin Paksu Margareetan pyörätuolilla ei päässyt edes lippua ostamaan, koska se oli noin metri, lippumyynti oli noin metri alempi kuin oli katu. Nyt siihen pääsee myös pyörätuolilla. Ja totta puhuen Paksu Margareetalle lentosataman hallien lisäksi meillä on myös museolaivasto. Ja museolaivoja meillä on enemmän kuin on laivoja merivoimilla. Nimittäin merivoimilla on 4 laivaa, meillä museolaivoja on 7. Niistä yksi vanhin niistä on rakennettu vuonna 1914, jäänmurtaja Suurtyll, joka tosiaan vuodesta 1918-22 sen nimi oli Väinämöinen, koska vuonna 18 pääsiäisenä suomalaiset kaappasivat sen. Ja lentosadamasta sen verran, että jos olette tulossa, erityisesti jos olette tulossa lapsien kanssa, niin pitäisi varoa vähintään 3-4 tuntia. Koska museoesineiden lisäksi on aina aika paljon puuhaa, lentokonesimulaattori, pelastusvenesimulaattori, allas, jossa voi ohjata aivoin pienoismalleja, mutta kaikkea vielä en kerran. Ja väliaikaiset näyttelyt tulevat vaihtumaan kerran vuodessa. Se traditio alkoi vuonna 2013 Titanic-näyttelyllä ja suunnitelma mikä näyttely milloin on valmiina vuotta 2022 asti. Aiheita riittää vielä kauemmaksi, mutta tarkat suunnittelut ovat nyt siinä vaiheessa. Eli siis toivottavasti lentosadamassa tai myöhemmin Paksussa Margareetassa tavataan. Kiitos!